kokoomusjohtoinen hallitus ja sen tukea nauttiva eduskunnan enemmistö leikkaavat yhteiskunnan julkisia palveluita ja kiristävät veroja ja maksuja tuon kestävyysvajeen väitteen nimissä nyt 2 miljardin edestä ja todistelevat, kuinka nyt on niin vakava paikka, että jatkossa tällä tiellä pitää jatkaa entistä kireämmin. Samaan aikaan saksalais-amerikkalainen kapitalismi yrittää vaikka aseita käyttäen syrjäyttää Ukrainassa kansallisen kapitalismin ja sen sidokset venäläisiin kapitalisteihin. Vaikka Ukraina ei ole Euroopan unionin jäsen, niin Euroopan unionin johto häärää Ukrainan sisällissodan yhtenä takapiruna ja laajentaa käytännössä talous- ja sisällissodan laajemmaksi eurooppalaiseksi maailmansodan alkusoitoksi. EU:n jäsenenä Suomi on jo vedetty mukaan tähän EU:n tosiasiassa Venäjää vastaan käymään taloussotaan ja Ukrainan sisällissotaan. Se heikentää pitkäksi ajoiksi merkittävästi Suomen vientiä Venäjälle, lisäten työttömyyttämme ja paljon puhuttua kestävyysvajetta ja tekee julkisen vallan tulopohjan mahdottomaksi Suomen talouden kasvun mahdollisuudet ja kiihdyttää julkisen vallan tulopohjan rapautumista ja palvelujemme leikkaamista. Ukraina pyytää nyt tällä hetkellä aiempien EU:lta saamiensa miljoonien lisäksi vain 2 miljardia euroa pikavippiä. EU-alueen pankkien kriisit ovat edelleen voimissaan ja alkavat vaatia lisää kansallisten verovarojen käyttämistä. Suomen bruttojäsenmaksut Euroopan unionille jo lähentelivät todellisuudessa 2 miljardia vuodessa ja muut Euroopan unionista johtuvat menomme miljardin verran sen päälle. Nämä tulosiirrot jo yksin selittävät Suomen väitetyn kestävyysvajeen suuruuden. Tuo 3 miljardia eivät Euroopan unionille vuodessa riitä suomalaisten veronmaksajien maksuiksi, vaan jäsenmaksumme EU:lle ja muut EU-menomme tulevat tästä vielä nousemaan, kun EU:n taitamaton johto leikkii imperiumin johtajia, jotka ovat matkalla yhä uusiin pultavan taisteluihin. Euroopan unionin jäsenyyden jatkamiseen ei Suomella ole varaa, eikä meillä ole mitään syytä olla mukana uudessa eurooppalaisessa suursodassa, johon EU on jäsenmaitaan viemässä. Eroamalla EU:sta Suomi voisi säästää kokoomusjohtoisen hallituksemme palveluleikkausten ja veronkorotusten, sote-uudistuksen ja kunnallisen itsehallinnon tuhoamisen asemesta paljon järkevämmästä kohteesta. Suomellahan ei enää vuosiin ole Euroopan unionista ollut taloudellistakaan hyötyä, kun vientimme Euroopan unionin alueelle on ollut selvästi sieltä tuotavaa tuontia pienempää. Euroopan unionilla on kaiken lisäksi vain yksi varsinaiseksi arvoksi Euroopan unionin Rooman perussopimuksessa korotettu arvo, eli vapaaseen kilpailuun perustuva markkinatalous, eli kapitalismi, joka pyrkii julkisen vallan roolin supistamiseen, yksityisen voiton tavoittelun edistämiseen. Kun tällaisten arvojen kannattajat ovat vallassa Euroopan unionissa ja Suomessa, on jälki juuri tällaista kuin Suomessa ja Euroopassa nyt kauhistellaan. Työttömyyttä, asunnottomuutta ja miljoonien ihmisten köyhyyttä ei johtajien mielestä tulekaan lopettaa, vaan sitä voidaan ja pitää käyttää voiton tavoittelussa hyödyksi. Selittelyt kasvun jatkumisesta ja uusien työpaikkojen luomisesta yksityisyritysten voiton tavoittelua tukemalla ovat hölynpölyä. Niiden sijaan kaivataan tulojaon muuttamista kansalaisten hyväksi ja julkisen vallan oman tuotannon, palvelujen, tutkimuksen ja muun perustamista todellisten pysyvien työpaikkojen luomiseksi ja tulojen saamiseksi yhteiskunnalle sekä kansainvälisen kapitalistien aiheuttaman tuhoavan kilpailun torjumista valtion sääntelyllä. Ja mitä tekee Suomen kokoomusjohtoinen hallitus? Pääministeri kiertelee eri puolilla maailmaa kuvattavana erilaisten johtajien kanssa, mutta Suomelle ei siitä ole mitään hyötyä, vain pääministeri saa kiertueesta materiaalia omaan ja puolueensa tulevan vaalikampanjan kuvitukseen. Nyt on korkea aika vaatia eroa Suomen hallitus.
puheet tulevien vaalien läheisyydestä ja eron siitä johtuvasta tarpeettomuudesta ovat pelkkiä verukkeita, joilla kyvytön hallitus yrittää pysyä vallassa.